No niin, tervehdys taas. Nyt tuli osia. Tai tuli jo vähän aikaisemminkin. Stiili. Tässä olisi kalvosarjaa. 026 ja käy aika moneen muuhunkin. Niin. On sitten kun tarvii vaihtaa, niin. Se pitäisi kaverin tuoda mulle tuommoinen 026 laitettavaksi, niin otin niitä nyt sitten pari sarjaa. Jääpä sitten varalle, jos tarvitsee vaikka tähän omaan 26 vaihtaa. Ja sitten tuli nämä tuohon kytkimeen jouset, 3 jousta. Euro 20 kappale, ei ole paha. Pistetään uudet jouset, joo, jääpä ne sitten vanhat varalle, niin jos käy. Ne sopii 25, no 26, 28, aika moneen noihin, niin jos sieltä on sitten pätkähtänyt yksi jousi poikki, ne voi laittaa. Siitä jää 2 noita omia ja tuossa on sitten yksi toi 020 AV. Jousi, joo. Mutta tää olikin nyt sitten niin kuin yllätys, kun kävin Motonetista hakemassa tuohon omaan ja siihen kaverin sahaan niin tulpat. Niin. Sieltä oli championit, oli loppu. Ja no sitten vastaava bossi, eli tää. Ja hakissakin alkoi mourua. VSR6F. Niin sieltä annettiin tämmönen. Sitten tuossa huomasin, että ei voi olla totta. China! Koitas nyt tarkentaa siihen. Siinä lukee China. Ei tää suostunut, kun siinä on toi muovi välissä. Tarkentaa, mutta kyllä sen nyt tosta pitäisi ihmisten nähdä. Ei jukulautta. Aina pidettiin ennen, että Bossi on saksalainen ja laatutuote. Ja. No kyllähän se on. Mutta että nääkin teetetään nyt Kiinassa. No niinhän se on kaikille laatutuotteille käynyt, että Bahkokin oli ennen niin ruotsalainen. Nyt niitä tehdään kaikissa halppismaissa. SKF-laakerit, ihan sama juttu. Ei siis, ei se, no, toi Esapin kädi, mikä mulla on toi hitsikone, ei ole enää sekään ruottalainen, se on Puolassa tehty. Toi kädi, toi Hakas, mikä on niin kuin Esappi periaatteessa myydään Hakas-merkillä, niin sekin on jossain Puolassa tsekeissä, missä se on sitten värkitty. Että ei se näköjään niin ole enää mikään laadun tai pelkkä merkki. Tai no onhan niillä nyt sitten totta hitossa siellä se laadun tarkkailu oltava. Sitä, no sanotaan niin kuin saksalaisella standardilla tehtyä, mutta kyllä tämä aikamoinen pettymys kyllä oli, että. Vaikka niin lukee täällä takakannessakin tuossa noin, niin Robert Bossia ja vaikka mitä ja Saksaa, mutta että kyllä se vaan todellisuus on se, että nämä on niin kuin Kiinan pojan tekemiä. Kaikilla kielillä on, mutta suomeksi ei ole sanaa. Ei, no tossahan lukee. Made in China. Mikä sulla nyt kissi on? Mikä sulla on hätään? Haluaisitko sä pihalle? Työjohtaja alkaa jo pikkuhiljaa. Kyrpiintyy tähän näin, niin voi sua. Mä hetken vielä höpäjän kuulen ja sitten. Joo, tosiaan, niin tossa se on Kiina. Täytyy siirtyä noihin championitulppiin.
takaisin. Taikka sitten NGK:hun. Ja tossakin niin. RCJ7Y käy melkein, saa sanoa kaikki sahoihin, niin on laatutulppa. Ja no joo, toi onkin näköjään skootterin toi toinen. Mutta tämmönen tapaus, ettei se bossi välttämättä olekaan enää saksalainen. Että aikamoinen yllätys oli. Mutta että testataan, lyödään kiinni. Sillä hyvä joo. Mutta lyhyestä virsi kaunis, ei tässä nyt mitään sen ihmeempää. Että ajattelin kertoa tämän ihmeellisyyden kaikille, että ei ole possi enää se, mikä se ennen on ollut. Jee, mutta näihin kuviin. Moikka!